Nuori tyttö paksuisin vaatteisiin pukeutunut. Pää monien huivien peitossa niinku terroristille ja kädet takin taskussa. Tyttö hytisteli vartaloa lämpimyksi. Kamiinassa paloi tuli ja pontikkapannu oli sen laidalla. Mutta koppi oli kylmä, siinä ei ollut ovea. Tyttö tirkisti ikkunasta kohti Murskaamon koneita. Hän tarkisti ohi ajavien kuorma-autojen tunnukset ja merkitsi kuormat vihkoon. Onko tytöllä kahvia? Kysyi Eeli. Ei, mutta pairia on. Sullahan olisi aikaa keittää sitä. Ei kerkeä, sanoi tyttö. Heittäkää te, kyllä minä kaverina juon. Vanha mies, jonka nimi oli Eemeli, otti reppunsa polvien väliin ja avasi sen. Hän oli roikuttanut sitä kädessään, kun he olivat kävellen linja-autoasemaan. Se oli melkein tyhjä, mutta hän veti käteensä ulos repusta. Oli sormien välissä rypistynyt kahvipakkaus, joka oli sidottu paperinarulla moneen kertaan kiinni. Minulla on tässä valmiiksi jauhettua, sanoi hän katsomatta tyttöä. Ja Eeli, pane sinä vettä pannuun, niin saadaan sitä kahvia. He joivat kahvin kuumana tytön posliinisesta kahvikupista ja antoivat kupin sitten tytölle. Pese sinä kuppi hyvin, sanoi Eemeli. Eelin veli oli käynyt parantamassa lomalta. Ei se minuun tartu, huolahti tyttö. Meillä on asunut se Tahko Antti, eikä ole tarttunut. Se ryki nukuksissaankin ja sylkee semmoista vihreää limua. Hyi, älä selitä, sanoi Eemeli, joka inhonsi keuhkotautia, koska hän itse eläessään ollut sairasta. Hän otti kupin ja kaatoi sitten ämpäristä kylmää vettä, niin että kupin reunoihin ja pohjavuorteeseen jääneet kahvinporot tuuttautuivat lattialle. Hän liikkui raskaasti jaloillaan, tömisten edestakaisin, jottei vilu olisi päässyt tulemaan. Eeli kaivoi taskustaan kellon ja katsoi sitä. Heidän vuoronsa alkoi 10 ja aikaa oli vielä tunti. Heidän täytyi huutaa toisilleen saadakseen äänensä kuuluviin. Kivi ja rouhivat Murskaamon koneet synnyttivät kovan metelin, jota lisäsi vielä auton lavojen teräslevyjä vasten rahiseva ja koliseva sepeli ja kivet. Autojen dieselmoottorit ja murskakoneen sähkömoottori ulvovat kilpaa korkeaa ääne, mutta liikkeelle lähtien kuorma-autot yrittävät mereenä ja puhaltivat pakotuksista rasvasta mustaa rattan katkua ja savua, joka nousi suurina pilvinä mustalle taivaalle. Miehet istuivat penkillä, tytön kummallakin puolella, katselee ulos. He tarjosivat tytölle tupakan ja polttelivat kolmesta. Koko Murskaamon alue oli valaista. Lähistön korkeissa männyssä paloi kirkkaita sähkölamppuja. Automiehet kulkivat edestakaisin odottaen malttamattomina vuoroaan. Hypästivät korkealta suureen kuorma-autojensa koppeihin. Peruuttivat tielle. Syntyvästä jonosta suuren rautakammojen alla. Se rautapiikkien raasta jyrisi lavalle sepelikuorma. Siellä se on, pirunmoinen messu aina, sanoi Eemeli tytölle. Eikö sinun korvat kärsit? Tuo Kaisa kaakkuu yöt ja päivät. Kaikkeen sitä tottuu. Sano piru, kun taivaaseen joutuu. Nauroi tyttö. Pahinta silti, että pistät pyhäiltana. Pitää pyhäiltana olla töissä. Niin se on vuorotyössä, huusi Eeli. Vanhalla Eemelillä oli sanomalehti repussa. Hän otti sen esiin ja alkoi lukea ilman silmälaseja. Pienestä ikkunaruudusta tulevan valon kajeessa. Helvettinen ei opi ne amerikkalaiset, kirosi hän luettua hetken. Eeli käänsi päätään hänen päin ja alkoi puhua mitä Vietnamissa oli tapahtunut sinä ja sinä päivänä. Sen parempi, mitä pitempään ne siellä jyllää, sanoi hän. Sen vuoksi se Neuvostoliitto ei ole puuttunut asioihin siellä. Amerikan arvovalta laskee maailman silmissä joka päivä enemmän. Eemeli ei vastannut mitään. Kenen on tuo punainen Volvo, kysyi Eeli tytöltä. Hän nyökkäsi päällään parasta aikaa lastia ottavaan Volvon päin. Se on Ylivieskan poika, joka asuu ykkösparakissa, sanoi tyttö. Jaa, en minä taida tunteakaan sitä. Mistähän ne kaikki koiran polkemat tuntee, sanoi Eeli sitten. Katohan nyt, sanoi Eemeli kovalla äänellä Eelille. Ne on ensin ampunut lentokoneesta ja pommittanut sissipartiota, joka oli piiloutunut riisipeltoon ja sitten polttaneet koko pellun. Samaan säteily yhdessä. Ystävällekin kasvoi sisarus takaraivo. Melko tarkkaa työtä, sanoi Eeli. Hän otti taas tupakkalaatikon taskusta ja tarjosi tytölle ja Eemelille. Älä sinä tarjoile noin ahkerasti, tulee kalliiksi, sanoi Eemeli. Otti piippuunsa esiin. Hän kaivoi tupakkapussin käteensä ja sytytti piipun kaminasta ottamalla oksan kappaleen. Eiköhän noita lautakappaleita panna polttopuuksi, kysyi Eeli.
Hän osoitti sormillaan suurta kasaa, jossa oli lauta ja naulaisia lankkupätkiä sikisoki. Niitähän ne automiehet polttaa yöllä, kun niillä on kahvitunti, sanoi Emil. Hän rapisteli lehteä käsissä. Onpa huonoa bränttiä. Ajo musta levisi, niinkö Nivalan viikossa. Hän irvisti niin, että ikenet, jossa törrötti vain 2 pitkää hammasta yläleuvassa, paljastui ja sylkäisi kaminaan kuumaan kylkeen. Sylkikläntti kiehui ja heti kaminan kylkeen jäävä valkoinen läikki. Tyttö kävi välillä kaminan luona lämmittelemässä. Hän avasi huivinsa ja antoi kaminan paahteen lämmittää poskeen ja kaulan, jota ei ollut suojeltu millään. Mikähän siinä on haittaa minua paleelle, valitti hän. Se koiran polkema on saattanut vilkasta sillä silmällä. Se tekee semmoisen oloa, että tyttö avasi puseron vetoketjun ja lämmitti rintansa. Hän työntyi miltei kaminaan kiinni, katsellessa niitä autoja vähän, ettei pääse menemään ohi, sanoi hän. Kyllä minä, sanoi Eeli. Eeli sytytti taas uuden tupakan. Perkeleitä siihen kuluu rahaa. Mitä itsellä sitten oli sama? Vai se Ylivieskas? Ensimmäiseksi, joo, Ylivieskas rautatietä. Mutta himo on himo. Ei sille mitään voi. Sitten teatterin. Älä sinä tyttö polta tissinpäitä siinä. Nyt sieltä tulee yksi auto, uusi Eeli. Tyttö vilkaisi ikkunaan. Se on tuolta Nälkijärveltä. Voi että mulla on kyllä. Eemeli se lämmittelisi sinua, sanoi Eeli. Vanhalla miehellä oli yllään kulunut sarkkapusero, joka oli paikattu kummankin kyynärpään kohdalla. Hänen housunsa roikkuvat suurina velttoina polvissa. Löysesti kumisaappaan suureen varteen tungettu. Hän iski vihaisella käsillään ristiin rintoinsa yli ja ärisi tytölle. Ei, tulepa tänne! Tulepa tänne! Vanhan miehen kasvot punoittivat. Veret kiersivät ja kyömyn enää työntyi kasvoista ruosteen karvaisena ja suurena. Hän katseli tuuheitten kulmiansa alta tyttöä ja kaveria, Eeliä, joka oli pieni ja laiha. Etukumarra mies, häntä 10 vuotta nuorempi, mutta yhä vanha ja kuluneemman näköinen. Eelillä oli yllään pusero ja lippalakki, syvällä silmeen yli. Miksei tähän koppiin koskaan tuoda puita? Minun täytyy itse kerätä kaiken maailman risuja tuolta ulkoa, sanoi tyttö. Puhu sille herralle, sanoi Emil. Kyllä sen pitäisi sulle puita hommata. Sullahan jäätyy sormet täällä kylmässä. Niin jäätyy. Ja muutkin vehkeet, sanoi Eeli. Niin jäätyy, sanoi tyttö. Hän nauroi. Tyttö otti taskustaan vihkoa ja merkitsi viivaa äsken menneen auton kohdalla. Kohta se tuuri vaihtuu taas, sanoi hän ja puhalsi käsiinsä, jotka olivat yhä konttaantuneet, vaikka hän oli lämmittänyt niitä kaminaa yli. Ohuitten sormien liha oli sinipuneelta. Hänellä oli vaikea pitää kynää sormissaan. Mies ihme, minua paleeltaan, sutisisteli hän. Eemeli otti pannun kaminan kulmalta ja pani sen reppuun. Käärittää pannun sitä ennen sanomalehteen. Voi olla, että joudumme penkalle yöksi. Täytyy ottaa pannu mukaan, totesi hän Eelille.